Meidän tilaisuuksiimme kuuluu erottamattomana osana musiikki. Musiikissa on duuri- ja mollisointuja. Sävellykset sisältävät yleensä aina molempia. Duurisoinnut ovat iloisia ja valoisia, mollisoinnut puolestaan alakuloisia, melankoolisia, joskus jopa synkkiä. Se, mikä pätee musiikkiin, pätee myöskin saarnoihin. Saarnoistakin löytyy sekä duuria että mollia. Riippuen ehkä osittain puhujan mielen tilasta. Saarna ei voi olla aina vain duurissa, koska elämään mahtuu myös niitä synkempiä vaiheita. Eikä saarna voi olla aina mollissa, koska evankeliumi on ilosanoma. Tarvitaan molempia sävelkulkuja. Onkohan paras saarna täällä Suomessa sellainen, joka kulkee mollissa, mutta jonka vahvana pohjavireenä on kuitenkin duuri, vahvistuva ja loppua kohti kasvava duuri? Sinä voit itse tänään päätellä, kummassa äänilajissa tämä saarna kulkee. Tekstin me luemme Matteuksen evankeliumin luvusta 12. Jakeesta 15 eteenpäin Jeesuksen nimessä. Mutta kun Jeesus huomasi sen, väistyi hän sieltä pois, ja monet seurasivat häntä, ja hän paransi heidät kaikki. Ja hän varoitti vakavasti heitä saattamasta häntä julki, että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetta Jesajan kautta, joka sanoo: katso minun palvelijani, jonka minä olen valinnut, minun rakkaani, johon minun sieluni on mielistynyt. Minä panen henkeni häneen, ja hän on saattava oikeuden sanomaa pakanoille. Ei hän riitele eikä huuda, ei hänen ääntänsä kuule kukaan kaduilla. Särjättyä ruokoa hän ei muserra, ja suitsevaista kynttilän sydäntä hän ei sammuta, kunnes hän saattaa oikeuden voittoon, ja hänen nimeensä pakanat panevat toivonsa. Ja luemme vielä alkuperäistekstin Jesajan kirjan luvusta 42, jakeesta 1 eteenpäin. Katso minun palvelijani, jota minä tuen, minun valittuni, johon minun sieluni mielistyi. Minä olen pannut henkeni häneen, hän levittää kansakuntiin oikeuden. Ei hän huuda eikä korota ääntään, ei anna sen kuulua kaduilla. Särjettyä ruokoa hän ei muserra, ja suitsevaista kynttilän sydäntä hän ei sammuta. Hän levittää oikeutta uskollisesti. Hän itse ei sammu eikä murru, kunnes on saattanut oikeuden maan päälle, ja meren saaret odottavat hänen opetustansa. Tämä Matteuksen evankeliumin 12. luku ja myöskin Markuksen evankeliumin vastaava kohta kertovat meille tilanteesta, jossa Jeesus on siirtymässä Ylä-Galileasta Gennesaretin järven rannoille. Hän kulkee opetuslastensa kanssa viljapellon halki ja he taittavat tähkäpäitä ja syövät niitä, siemeniä tai jyviä siitä. On sapatti. Fariseukset katsovat tilannetta ja toteavat, että ei näin saa tehdä. Kysymys ei ollut syömisen kieltämisestä, vaan siitä, että opetuslasten toimintaa pidettiin sadonkorjuuna. Ajankohta oli kevät. Oli viljan leikkuun aika. Tähkät olivat kypsyneet. Mutta oli sapatti. Hetken kuluttua Jeesus siirtyy synagogaan ja siellä hän parantaa miehen. Ja se synnyttää vielä suuremman metelin fariseuksissa. He pahoittavat mielensä siinä määrin, että he päättävät jopa surmata hänet. Nyt eletään ilmeisesti toiseksi viimeistä pääsiäistä ennen ristin kuolemaa. Ja Jeesus menee vielä pitemmälle näissä lainausmerkeissä rikoksissaan, sillä lukemamme teksti kertoi meille, että suuri kansanjoukko seurasi häntä ja hän paransi heidät kaikki.
Hän paransi heidät kaikki. Ja tämän jälkeen hän vakavasti varoittaa, ettei häntä saatettaisi julki. Tiedätkö, että Jeesus ei etsinyt toimintansa aikana julkisuutta. Hän ei halunnut olla julkis. Tänä päivänä monet haluavat olla julkkiksia, vaikkapa hengellisen elämän tähtiä tai lavaleijonia, mutta Jeesus ei ollut sellainen. Hän toimi hiljaisuudessa. Kyllä sitten sekin aika koitti, kun hän tuli tunnetuksi, ja tänä päivänä hänen nimensä, tuo siunattu nimi Jeesus, on tunnettu melkein kaikkialla maailmassa. Mutta tuolloin ei vielä ollut se aika. Hän käski parannettuja vakavasti vaikenemaan, älkää saattako minua julki. Minkä tähden? Siksi, että profetia kävisi toteen. Että kävisi toteen, mikä on puhuttu Esajan kautta. Jos ihmettelee tätä sanaa Esajas, se on Jesajan kreikankielinen nimi. Raamattu käy aina toteen. Aina. Tässäkin tilanteessa se kävi toteen. Se sanoma, jonka Jesaja oli saanut 700 vuotta aikaisemmin, toteutui Jeesuksen ollessa maan päällä. Tämä eräänlainen ohjelmajulistus, jonka me äsken tästä luimme. Jesaja kehoitti, katso. Usein meille sanotaan, että katso. Katso sinne, katso tänne, katso tuonne. Katso maakotka lentää taivaalla. Tai katso tuolla jotain kiinnostavaa. On monia asioita, joita meidän pitää katsoa, mutta on myös asioita, joita ei missään tapauksessa kannata katsoa. Ei vaikka joku käskisi katsomaan. Jeesusta meidän kannattaa aina katsoa ja tässä meitä kehotetaan katsomaan häntä. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja sanoo, katsokaa kuinka suuri hän on. Ja minä tahdon tänään kehottaa teitä katsomaan Jeesukseen. Minä en voi sanoa, että hän on minun lauluni aihe, kun en osaa laulaa, mutta minä voin sanoa, että hän on minun puheeni aihe. Haluan puhua hänestä. Katso, Kristus kadulla kulkee ja hän kurjinta armahtaa. Jos johonkin tänä päivänä tässä maailmassa kannattaa katsoa Jeesukseen. Me emme voi nähdä häntä näillä luonnollisilla silmillämme. Meidän täytyy katsoa pyhään sanaan ja meidän pitää katsoa hengen silmin. Harva meistä on nähnyt Jeesuksen, Timo on nähnyt, mutta harvalla meistä on konkreettinen kokemus. Ja kuitenkin Jesaja sanoo, katso. Hän sanoo sen Israelin kansalle, hän sanoo sen tuleville sukupolville, mutta sanoo myöskin meille tänään, katso. Ja mitä me katsomme? Me katsomme yhtä Jeesuksen roolia. Hänellä oli monia rooleja ja yksi rooli oli olla Herran palvelija. Katso minun palvelijani. Oletko ajatellut Jeesusta Herran palvelijana? Hebreaksi Ebed Adonai tai Ebed Jahve, Herran palvelija. Jesaja menee myöhemmin kirjassaan vielä pidemmälle. Hän kutsuu Jeesusta kärsiväksi Herran palvelijaksi. Kärsivä Herran palvelija. Kipujen mies ja sairauden tuttava, joka otti päällensä meidän kipumme ja meidän tautimme. Ajattele, että Jeesus, joka oli sentään jumaluuden yksi persoona, tuli tänne alas ollakseen Herran palvelija. Ei hän taivaassa ollut alisteisessa suhteessa isään nähden, sillä jumaluudessa ei ole asteeroja. Siellä on rooleja, mutta ei asteeroja. On yksi jumaluus ja kolme persoonaa, mutta hän tuli tänne Herran palvelijaksi ja meidän. Herran palvelijana hän saattoi sanoa, isä on minua suurempi. Se on Raamatun lause, jota esimerkiksi Jehovan todistajat eivät käsitä ollenkaan. Tai hän saattoi sanoa, että siitä päivästä ei tiedä kukaan, ei enkelit taivaassa, ei poikakaan, vaan isä yksin. Hän saattoi sanoa sen Herran palvelijana ja ihmisen poikana. Meidän on ymmärrettävä nämä sanat tuosta roolista käsin. Samalla kun hän yhä oli maan päällä kulkiessaan täydellinen Jumala,
hän oli myös ihminen. Hän oli ihmisen poika ja hän oli Herran palvelija. Tässä maailmassa on ollut paljon Herran palvelijoita. Niitä oli vanhassa testamentissa runsaasti. Siellä oli Abraham, siellä oli Mooses, siellä oli Jesaja, siellä oli Kaaleb ja Joosua ja monet monet muut. Siellä oli kärsiviäkin Herran palvelijoita. Muistatko Jobin? Hän oli kärsivä Herran palvelija. Mutta siellä ei ole yhtään Jeesuksen veroista Herran palvelijaa. Hän oli täydellinen, uniikki Herran palvelija. Ja häntä me tässä ehtoollistilaisuudessa katsomme. Tässä profeetiassa sanottiin, jonka minä olen valinnut, minun rakkaan, johon minun sieluni on mielistynyt. Miten kauniisti tässä puhutaankaan Jeesuksesta. Hän oli Jumalan valittu, se ainut, joka voitiin valita siihen tehtävään. Ja isä kutsuu häntä rakkaakseen. Isän sydän oli mielistynyt Jeesukseen. Siellä Jordanilla ja myöhemmin kirkastusvuorella Jumala itse puhuu taivaasta nämä asiat julki. Tämä on minun poikani, se valittu, kuulkaa häntä. Häneen minä olen mielistynyt. Ajattele, miten mahtavaa olisi voida sanoa, että Jumala on meihin mielistynyt. Se on niin kauniisti sanottu, ja hän on meihin mielistynyt, jos me olemme Kristuksessa ja häntä seuraamme. Hän on meihinkin mielistynyt, mekin olemme hänen palvelijoitaan, jos me kerran häntä palvelemme. Ja vielä sanottiin, että minä panen henkeni häneen ja hän saattaa oikeuden sanomaa pakanoille. Jeesus voideltiin pyhällä hengellä, ja niin kuin täällä laulettiinkin, hän tuli heittämään tulta maan päälle. Hengen voimaa, sitä tarvitaan. Hän heitti tulta maan päälle. Ja hänet itsensä oli voideltu hengen tulella. Hän saattoi oikeuden sanomaa, ei vain omalle kansalle, vaan ihan pakanoille saakka. Jos tämä maailma tänä päivänä jotain tarvitsee, se tarvitsee evankeliumin ilosanomaa, se tarvitsee oikeuden sanomaa. Ja Herralla on oikeuden sanoma yhä edelleen tälle maailmalle, sekä pakanoille että juutalaisille. Ja sitten me tulemme näihin jakeisiin, jotka oikeastaan ovat erässä mielessä tämä minun saarnani kantava palkki. Jae 20 tässä Matteuksen evankeliumin luvussa 12. Särjettyä ruokoa hän ei muserra ja suitsevaista kynttilän sydäntä hän ei sammuta. Meillä täällä Suomessa ei ole kovin paljon ruokoja. Ruokokasveja on maailmassa kaikkiaan muutamia lajeja ja meillä on vain yksi ainut ruokolaji. Se on järviruoko. Sitä kasvaa meidän, kuten nimikin kertoo, järviemme ja meremme rannoilla. Ruokokasvi tuntuu aika hyödyttömältä kasvilta. Täällä Suomessa sille ei ole kauheasti löytynytkään hyötykäyttöä. Sitä voidaan käyttää perinnekattojen valmistamisessa, himmelin teossa, aluskatteena, ehkä jossain muussakin. Se ei ole arvokasta, se ei ole tarpeellista. Ja jos ruoko, miten sitä sitten käytetäänkään, särkyy, se heitetään pois, ei sillä ole mitään käyttöä enää. Israelissa on monimuotoisempia ruokoja. Niitä kasvaa enimmäkseen siellä Jordanin varsilla. Raamattu vertaa meitä ihmisiä ruokoon. Ruokoon. Johannes Kastajasta Jeesus sanoi, että mitä te menitte katsomaan? Ruokoako, jota tuuli huojuttaa? No, Johannes ei todellakaan ollut mies, jota ajan tuulet olisivat heitelleet sinne tänne tai edes saaneet hänet huojumaan. Mutta meitä verrataan ruokoon. Israelissa ruokokasvista
saatettiin tehdä esimerkiksi huiluja. Joidenkin käännösten mukaan tämä kyseinen lukemamme teksti voitaisiinkin kääntää särjettyä huilua, hän ei muserra. Ruokohuilu, joka voi soida kauniin sävelin, mutta kun se särkyy, se ei soi enää kauniin sävelin, vaan siitä tulee rikkonainen ääni. Ja ruokoa ei yleensä ryhdytä korjailemaan, se heitetään pois, se on hyödytön. Otetaan uusi ruoko ja operoidaan sen kanssa. Jeesus ei toimi tällä tavalla. Hän ei särjettyä ruokoa polje jalkoihinsa niin kuin ihmiset tekevät. Kävelevät hyödyttömän ruokokasvin ylitse, ei sitä tarvita enää. Hän ei särje murtunutta ruokoa, hän ei heitä sitä pois. Hän korjaa sen ja itse asiassa hän tekee enemmän kuin korjaa sen, hän luo uutta. Hän luo uutta. On monia asioita, jotka särkevät meitä ihmisiä. Synti särkee meitä takuu varmasti. Synti rikkoo aina. Me itse pystymme särkemään itseämme. Me voimme esimerkiksi tehdä työtä niin paljon, että meille tulee loppuun palaminen. Ja siitä toipuminen on hyvin hidasta, enemmän kuin elämän mittainen prosessi. Moni työ uupunut tietää tämän. Me voimme ajaa itsemme loppuun. Me voimme täysin uupua. Ja mitä me silloin olemme omasta mielestämme muuta kuin särkyneitä ruokoja, jotka eivät kelpaa enää mihinkään. Myös toiset ihmiset saattavat särkeä meitä, ja he monesti ovatkin siinä oikein mestareita. Minun ystäväni laittoi minulle joskus tällaisen kuvitteellisen paidan, jossa oli teksti. Olen ajanut metsäkonetta Hukkajoella. Saatteko kiinni ajatuksesta? Olen ajanut metsäkonetta Hukkajoella. Kukaan ei varmaan laittaisi sellaista paitaa päälleensä, mutta se olikin kuvitteellinen teksti. Siellä Hukkajoella metsäkoneen kuljettaja, kuka onneton tapaus lienee ollutkaan, ajeli monet kerrat sen joen ylitse ja siellä oli harvinaislaatuisia uhanalaisia raakkuja. Kaikki eivät välttämättä tiedä, mikä raakku on. En ryhdy sitä tässä nyt selvittämään. Katso Googlesta, sieltä löytyy totuus aina. Joka tapauksessa moni ihminen on niin kuin metsäkone Hukkajoella. Ei riitä se, että sinun ylitsesi tullaan yhden kerran, vaan tullaan monta kertaa ja varmistetaan se, että sinä menet aivan säpäleiksi. Me ihmiset olemme tässä mestareita. Me haavoitamme toisiamme sanoillamme ja teoillamme ja välinpitämättömyydellemme. Ja tiedätkö, että yksi katsekin voi tappaa toisen sisäisesti, kun se tulee tiettyyn hetkeen. Me rikomme toinen toisiamme ja me kuljemme mielellämme toistemme ylitse. Saattaa joskus olla tilanteita, jolloin on hyvä välttää tiettyjä ihmisiä, joiden tietää aiheuttavan vain murhetta. Eduskunnasta kerrotaan seuraavaa tosi tarinaa. Kyllä siellä satujakin paljon puhutaan, mutta tämä on tosi tarina. Oli kaksi kansanedustajaa, tai ainakin molemmat kuuluivat sellaiseen puolueeseen kuin SMP. No sellaista ei enää ole, mutta SMP:hen kumpikin kuului. He eivät tulleet oikein toimeen toistensa kanssa. Eräänä päivänä he kohtasivat toisensa eräällä eduskunnan kapealla käytävällä. Mies huusi jo kaukaa naiselle. Minä hänen sikaa väistä. Nainen astui sivulle ja sanoi, voin minäpäs väestän. Joskus on hyvä väistää, ettei lyö päätään liian monta kertaa sellaiseen mäntyyn, joka ei anna periksi.
Joskus kysytään, särkeekö Jumala meitä. On olemassa laulu. Särje, oi Herra, sydämet meidän. Särkeekö Jumala meitä? Kyllähän joskus särkee. Mutta hän ei koskaan särje meitä sillä tavalla kuin maailma särkee. Ja hän aina parantaa sen, mikä vaurioituu. Joskus hänen täytyy särkeä pelastumaton ihminen, että tämä voisi tulla uskoon. Joskus hän joutuu särkemään meitä uskoviakin, että meissä tapahtuisi hyvää kehitystä. Mutta hän, kun sallii sen särkymisen, korjaa myös jäljet. Jobin kirjassa, tuossa suuressa kärsimysten kirjassa, asiantuntija puhuu meille. 5. luvussa, jakeessa 18. Sillä hän haavoittaa ja hän sitoo, lyö murskaksi, mutta hänen kätensä myös parantavat. Hänen kätensä myös parantavat. Kulteissa kulttijohtaja särkee ihmisen persoonallisuuden ja identiteetin täydellisesti, rakentaakseen hänestä sellaisen ihmisen kuin hän itse tahtoo, aivopestyn kultin jäsenen. Jumala ei toimi tällä tavalla. Kun hän särkee meitä ja sallii meidän särkymisemme, hän muodostaa meissä Kristuksen kuvaa. Se on kaunis kuva, se on hieno kuva. Jos me annamme sen tapahtua, meistä tulee hänen kaltaisiaan. Valitettava totuus on se, että me emme täällä ajassa koskaan tule täysin ehjiksi. Me emme täällä ajassa tule koskaan täysin ehjiksi. Ainoa ehjä ihminen, joka koskaan on kulkenut tällä planeetalla Aadamin ja Eevan jälkeen, on Jeesus Kristus, ainut ehjä ihminen. Me olemme ehjiä vasta perillä, mutta täällä me voimme eheytyä hänen parantavien siipiensä suojassa. Hän ei särjettyä ruokoa muserra. Taloa rakennetaan joskus yli vuosi, mutta se pystytään nykytekniikalla särkemään muutamissa päivissä. Sama pätee ihmiselämään. Sitäkin rakennetaan kauan, mutta pienessä hetkessä kaikki voi mennä palasiksi. Matteuksen evankeliumissa sanottiin myös, suitsevaista kynttilän sydäntä hän ei sammuta. Tässä viitataan Israelissa käytössä olleeseen pieneen öljylamppuun. Siinä oli vähäinen öljysäiliö ja sydän, joka paloi tulta ja antoi valoa ja ehkä hieman lämpöäkin. Meillä täällä Suomessa näin joulun alla otetaan käyttöön kynttilät. Ne ovat vähän niin kuin yhtä mitalliset tuon öljylampun kanssa. Kynttiläkin palaa, ja jos se palaa kauniisti, hyvällä liekillä, sitä on hieno katsella. Mutta voi tulla tilanteita niin öljylampuun kuin kynttilänkin, että ne savuttavat ja että niiden liekki on sammumaisillaan. Oletko sinä koskaan sytyttänyt pesää ja katsonut, miten siellä perukoilla pienen pieni sininen liekki palaa, ja sinä mietit, että tuleekohan tuosta mitään, ja tiedät mielessäsi, kohta se sammuu. Minun täytyy laittaa lisää palavaa ainetta, että saan kunnon tulen sinne pesään. Minä tiedän, että meidän ihanteemme on palava kristitty. Minä tiedän, että Laodikealle sanottiin, sinä et ole palava, kumpa olisitkin. Minä tiedän, että tulen pitää palaa aina alttarille. Mä olen saarnannut näistä monta kertaa. Ja täällä puhuttiin ja täällä laulettiin tulesta. Kuinka me tarvitsemmekaan Jumalan tulta. Hengen voimaa, hengen tulta. Mutta me voimme tulla myös elämässämme tilanteeseen, jossa kynttilän sydän
tai öljylampun sydän karstoittuu. Se palaa enää hyvin pienellä liekillä. Se palaa, koska me olemme uskossa. Se palaa vielä, mutta liekki on pieni. Ja vähäinenkin tuulen vire voi sen sammuttaa. Ja tarvitaan uutta tulta. Tarvitaan uutta tulta. Liekki lepattaa. Tiedätkö, että Jeesus ei niistä sitä meidän liekkiämme sammuksiin. Hän ei puhalla meidän liekkiämme sammuksiin. Joskus se voi pitkäänkin palaa kituliaasti. Tämä on todellisuutta tämän päivän monissa seurakunnissa. Minun arvioni mukaan kautta linjan esimerkiksi helluntai-seurakunnissa kolmannes seurakunnan jäsenmäärästä on täysin sivussa seurakunnasta. Kolmannes käy joskus, ja sitten on se aktiivimpi kolmannes. Me olemme tulleet taaksepäin viimeisen 30 vuoden aikana näissä asioissa. Se liekki ei vain pala, vaikka me kuinka huutaisimme, että sen pitäisi palaa. Tässä kuuntelin hiljattain erästä saarnaa, jossa julistaja voimallisesti karjui. Ies särkyy voitelun pakosta. Kyllä minä tiedän, että se särkyy voitelun pakosta, mutta mistä löytyy aina se voitelu, joka särkee sen ikeen ja nostaa sen taakan pois? Ei se ole niin yksinkertaista. Se ei ole niin helppoa. Me elämme ihmisen elämää täällä maan päällä ja siksi me kohtaamme myöskin inhimillisyyden todellisuuden. Moni tuuli yrittää sammuttaa meidän liekkiämme, mutta Jeesus ei niistä sitä sammuksiin. Tiistain rukousillassa minä luin tekstin hebrealaiskirjeen 11. luvusta ja luen sen myöskin tässä tilaisuudessa. Jakeesta 32, 33 ja 34 Herran nimessä. Ja mitä minä vielä sanoisin, sillä minulta loppuisi aika, jos kertoisin Gideonista, Baarakista, Simsonista, Jeftasta, Daavidista ja Samuelista ja profeetoista, jotka uskon kautta kukistivat valtakuntia, pitivät vanhurskautta voimassa, saivat kokea lupauksien toteutumista, tukkivat jalopeurain kidat, sammuttivat tulen voiman, pääsivät miekanteria pakoon, voimistuivat heikkoudesta, tulivat väkeviksi sodassa, ajoivat pakoon muukalaisten sotajoukot. Tässä oli mahtavaa triumfaalista tekstiä uskon sankareista. Tällaisista me helluntalaiset pidämme. Et sinä mene Seinäjoen helluntai-seurakunnan järjestämään sateet lähetä keskiviikkoiltaan todistamaan siitä, ettei sinulla nyt ole mitään sanottavaa. Et sinä mene sinne todistamaan, että tässä on nyt vähän vaikeuksia. Et sinä mene todistamaan, että ei ole Herra toiminut niin kuin minä olen odottanut. Et sinä mene todistamaan sinne, että minä olen vähän heikoilla. Me haluamme kuulla sankarikertomuksia. Me haluamme kuulla sankaritarinoita. Niitäkin meiltä voi löytyä. Niitä löytyy Raamatusta. Tässä kerrottiin monista Jumalan ihmisistä, jotka saivat kokea valtavia ihmeitä. Elämä ei kuitenkaan ole aina pelkkää voittoa. Raamattu sanoo, että Kristus kuljettaa meitä aina voittosaatossa, mutta se ei tarkoita sitä, että meidän tiemme olisi kaikessa voittokas. Sillä, niin kuin me tuossa hetki sitten yhdessä lauloimme ja päätimme laulun sanoihin, näin sinun kuolemasi on minun voittoni. Me menemme hänen voittonsa siivellä ja meidän voittomme on suurin, kun me pääsemme perille. Ehkä täällä ajassa emme aina saavuta niitä voittoja, kuten tahtoisimme. Minä käännän tämän hebrealaiskirjeen tekstin toisinpäin ja toivon, että sinä ymmärrät minun tarkoitusperäni. Entä jos? Me emme uskon kautta kukistakaan valtakuntia, vaan ne jäävät meiltä valloittamatta.
Entä jos me emme pystykään pitämään vanhurskautta voimassa? Vaikka me eläisimme niin jumalisesti kuin osaamme jopa kaikkia kirjoittamattomia perinnäissääntöjämmekin noudattaen. Entä jos me emme tukikkaan jalopeurojen kitoja, vaan ne kiljuvat yhä pelottavasti meidän ympärillämme? Entä jos me emme sammutakaan tulen voimaa, vaan se roihuaa latvapalona huolimatta rukouksistamme, paastostamme, uskostamme ja evankelioinnistamme? Entä jos me emme pääsekään miekanteria pakoon, vaan ne saavuttavat meidät ja jopa lävistävät meidät? Entä jos me emme voimistukaan heikkoudesta, vaan tulemme entistä heikommiksi? Entä jos me emme tulekaan väkeviksi sodassa, vaan haavoitumme siinä? Entä jos me emme ajakaan pakoon muukalaisten sotajoukkoja, vaan joudumme itse pakenemaan niitä? Että et nyt lopullisesti menettäisi uskoasi ja toivoasi, haluan muistuttaa sinua muutamasta asiasta. Muista, ettei Raamatun uskon sankarienkaan elämä ollut aina kulkemista voitosta voittoon. Eivät he joka päivä kukistaneet niitä valtakuntia. Eivät he joka päivä sulkeneet leijonien kitoja. Eivät he joka päivä ajaneet pakoon muukalaisten sotajoukkoja. Heillä oli hetkensä Gideonilla, Jeftalla, Samuelilla ja muilla profeetoilla. Heillä oli hetkensä, carpe diem sanotaan, tartu hetkeen. He tarttuivat Jumalan antamiin hetkiin ja mahdollisuuksiin. He tekivät suuria tekoja, mutta ei koko elämä ollut voittokulkua. Pystyikö Simson aina pitämään vanhurskautta voimassa? Pystyikö Daavid omassa perhekunnassaan aina pitämään vanhurskautta voimassa? Muistatteko Jeftan? Muistatteko sen yhden tilanteen, jota on vaikea käsittää ja miettiä, onko siinä jäljennös tai käännösvirhe, mitä siinä tapahtuu? Jumala ei tule Jeftan tyttären avuksi, niin kuin hän tuli Iisakin avuksi. Tapahtuu käsittämättömiä asioita, joita en varmasti pidä Jumalan mielenmukaisina. Eivät nämä uskon sankarit aina onnistuneet, eivät he aina kokeneet näitä ihmeitä. Mutta niitä voidaan kokea, sinä voit kokea niitä. Minä en rohkaise sinua epäuskoon, koska siihen ei rohkaisua tarvita. Minä rohkaisen sinua uskomaan Herraan. Uskomaan siihen, että kaikesta huolimatta hän pystyy sinua auttamaan. Hän haluaa sinun kynttilän liekkiäsi tänään sytyttää suurempaan roihuun. Muista, että Herra ei koskaan jätä eikä ylkää sinua. Vaikka sinä olisit uskoton, hän ei ole uskoton, hän on uskollinen. Hän tahtoo viedä meitä voittoa kohti, lopullista voittoa kohti. Muistathan, mitä Sadrak, Meesak ja Abednego kauan sitten sanoivat Babylonian kuninkaan edessä, kun heitä odotti tulinen pätsi. He sanoivat: Herra voi meidät pelastaa, ja vaikka ei pelastaisikaan, me palvelemme häntä. Olla uskollinen hyvinä ja huonoina päivinä. Olla uskollinen silloinkin, kun kynttilä liekki vai lepattaa lepattamista ja sinä odotat, koska se syttyisi suurempaan paloon. Herra voi sen sytyttää ja uskon, että hän tahtoo sen sytyttää. Hänellä on aikansa ja sinun tulee etsiä häntä. Sinun tulee etsiä Herraa. Vaikka olisit joskus niin väsynyt, että tuntuu siltä, että minä en jaksa etsiä häntä. Täällä Jesajan kirjan profetiassa sanottiin, hän itse ei sammu eikä murru.
Eikö ole mahtava tietää, että meillä on sellainen vapahtaja, joka ei itse sammu eikä murru. Kyllä hän näennäisesti sammui, kun hän kuoli ristillä. Ja kyllä hän murtui siellä, sillä me olemme tänään murretun leivän äärellä. Murrettu leipä, Kristuksen murrettu ruumis. Kyllä hänetkin murrettiin, mutta hän nousi kuolleista ja hän elää tänä päivänä. Hän ei enää murru, eikä häntä enää mikään särje tai sammuta. Sinulla on vapahtaja, joka voi auttaa sinua kaikissa sinun elämäsi tilanteissa. Hän ei sammu eikä murru, vaikka sinä sammuisit ja murtuisit. Hän voi nostaa sinut. Hän ei kulje ohitsesi eikä ylitsesi, vaan tahtoo tänä päivänä auttaa sinua. Hänen voittonsa on sinunkin voittosi. Meren saaret odottavat hänen opetustaan. Miten mahtava kuva lähetystyöstä, joka ulottuu maailman ääriin saakka, meren saarille asti. Sinne kaikuu Kristuksen evankeliumi. Miten voitokas vapahtaja meillä on. Ja Matteuksen evankeliumissa sanottiin, että hänen nimensä me panemme toivomme. Laita sinäkin toivosi tänään Jeesuksen nimeen. Mahtavimpaan nimeen maan päällä, et tule siihen pettymään. Rukoilemme. Herra, me kiitämme sinua tästä ehtoollishetkestä. Me kiitämme sinua siitä suuresta uhrista, jonka sinä tulit antamaan meidän edestämme. Me kiitämme rakkaudesta, jota osoitit meitä kohtaan, että sinä alennuit tulemaan tänne ihmisten joukkoon. Tulit kipujen mieheksi, tulit kärsimyksen kantajaksi. Tulit Herran palvelijaksi. Kiitos siitä, että sinä tänään olet voimallinen meitä auttamaan. Kiitos siitä, että sinä siunaat jokaista ystävää täällä, Herra. Sinä voit tänä päivänä parantaa meitä sekä hengellisesti että henkisesti ja fyysisesti. Herra, sinä voit koskettaa pyhän kätesi voimalla. Kiitos siitä, että saamme etsiä turvaa sinun kättesi alta. Sinä et meitä hylkää. Sinä et meitä murra, etkä särje niin kuin maailma särkee, vaan sinä parannat meitä, sinä luot meitä jopa kokonaan uudeksi. Ja eräänä päivänä perillä sinua saa kiittää uusi ihminen nimessäsi. Aamen.